Morjesta. Nyt olisi kaikki kaapelit täällä laitettuna suurin piirtein. Ja mä tein tonne vähän tommosia kumisuojauksia ja sun muuta. Niin ei oo niin riskiä oikosuvun kanssa. Mä otan sinne vähän lisääkin vielä kun kerkiä, mutta alkaa olla ihan hyvällä mallilla tämä jo. Nyt pitäisi vielä tehdä tiivistyksiä, eli tuo mun tuon bensatankin bensapumpun tommonen suojatus, mikä onkaan päällä, tommonen kansi, niin mä oon tehnyt sen itse peltistä uuden, niin pitää tiivistää vielä uudestaan. Ja täällä on sitten vähän tiivistyshommia jonkun verran, ja sen jälkeen sitten laitetaan tuohon. Tähän tulee vähän jotain tavaraa vielä, ettei ne pysty heilumaan. Ja sitten tulee tuo pohja tähän kiinni ja sitten vaan alkaa miettiä kotelon laittoa. No niin, nyt oltais kohtuu valmiina. Eli täällä on tiivistetty tämä varapyörämonttu. Tuolta on tiivistelty ja tuonne vettiin vähän silikoonia sun muuta. Mä johtoja laittelin vähän paremmin ja kaapeleita ja muitakin tiivistyksiä. Eli tää nyt alkaisi aika lailla olla tässä nyt koteloa vaille. Täällä näkyy vähän kaapelia. Mä tähän rauhasin jo nuo palikat. Eli nuo sinne pitäisi laittaa. No, kyllä se tästä pikkuhiljaa edistyy. Ja kun nää saa tuonne, niin sitten laitetaan passoja sen jälkeen. Juu. Lähdetään asentelemaan. No niin, alkas auto olla aika hyvällä mallilla passovermeitten osalta. Sain veljen tosiaan auttamaan näiden passojen laiton kanssa, niin kiitoksia sinne vaan avusta. Nopeutti hommaa kummasti ja eli kotelo tänne saatiin asennettua. Sitten passo kiinni ja ne on nyt kytketty vahvistimiinkin jo. Pikaisesti niin kuin näkyy tuolla johot miten sattuu vielä, mutta toimii ja se nyt on pääasia. Ja tuolla on koteilla vähän huonosti kiinnikin vielä, että sinne tulee vielä jokunen kiinnike lisää ja sun muuta. Että ei tää nyt valmis vielä ole, mutta yritetään nyt lauantaille saada tää jollakin lailla soittokuntoon. Tosi vähän tässä akustoa on, että en tiedä pystynkö mä yhtään soittelemaan edes ylipäätään, mutta kyllä mä nyt sinne näytän, että ainakin tuo low end laudille sitten lauantaina. Niin kyllä tää siellä on joka tapauksessa, jos nyt ei vaan mitään ihmeempää tapahdu. Niin. Eikä sinne tulee vielä niitä kotelon tuentaa, eli siellä tulee niinku noihin kylkiin kiinni ja sun muuta pientä. Ja sitten täältä puuttuu tanko, puuttuu kokonaan ja sitten tuon johtoja pitää viimeistellä niin kuin nähtiin jo aiemmin ja tuo volttimittari tuolta, tuon pitäisi kytkeä ja onhan tässä vielä hommaa. Joku parisen tuntia varmaan vielä ainakin, mutta eiköhän tää lauantaina ole jo valmiina. Ainakin pitäisi olla, jos se nyt mitään ihmeempää sattuu. Mutta joo, tämmöiseen vaiheeseen nyt saatiin tämä ja katsellaan sitten lauantaina lisää toivon mukaan. Eipä tällä kertaa nyt muuta. Morjens!